Ja tervetuloa Rotsvoksia, tänään meillä makaronilaatikko nurkkauksessa. Ja tervetuloa Rotsvoksia, tänään meillä, erittäin herkullista settiä ja sen tekemiseen tarvitaan tämän näköiset säätänäämoiset äänekset. Kyllä se eka oli paras. Voita, tuore juusti jauhetta, pikkusen aitoa tsekkaria, tsekkaripa tsekkari. Pulia maitoa, jauhoja, kerppukormuja. Mitä? Kerppukormu. Voita, formaatioa, juustorauhoja, jauhetta. Mitä vittua tuo on? Semmosta oli raaka-aineet ja eikä ruveta hommiin. Aloitetaan tuttuun tapaan perseen pyörittämiselle. Ja semmosta tuli juustoraaste taas. Otetaan kattila. Eikä oteta. Levykutoselle. Ja levykutoselle. Ja kattilaan päräytetään pikkusen Old Dirty Bastardin hauvalta pyöritettyä rapakkoöljyä. Rapakka. Hotmanin plunttiöljyt pyöritellään tänne. Sitten sekaan makaronia. Pelkkä täyshyvä, jees. Mutta mulla on myös tämmöstä paskaa. Heitä myös kaikki vittu. Sitten ei muuta kuin tehdään vitunmoisella sahtia Jeesuksella. Mä rupeen honkia. Miksi tää kuva on tämmönen paska? Miksi tää on näin vitu? Elää jumalauta, saksit tippu tänne saata. Oi vittujen kyrpä. Näin saatiin juustoraastetta. Ja näin saatiin tsettäriä. Oi vitu vittu. Kaikki veet tässä pöydällä. Pirkkeen. Oi vittu, mene takaisin sinne pussiin. Mitä tämä nyt taas on tämä sähkö? Oi jumalauta, pilalla koko leikki. Voi kukkelussani katkeli. Mikä hemmetti oli tämä vitun vesipuroussoulussa yhtäkkiä. Pani ja paperista pyöriintyy tämmöstä paskaa tähän vitun leikkulautaan. Paperiako tässä pitää ruveta kotaseen? Voi vittu! Voi vittu, mikä paska. Heitetään voi tänne kattilaan. Pari desiä. Oi vittu, taas paloo GoPro jalkalevynki. Monta sinne on? Vittu, 5. Otetaan tommosen 5 vittu. Vittu! No mikäs vitun tuplajuusto tämä oli? Tippuukohan tuo tonne altaan? Piirukana pannu. Ei saatana tän kanssa nyt. Ja tämmönen setti tällä kertaa. Mac and cheese. Noni. Oi että. Roitsuvok kiittelee ja kuittelee näihin kuviin ja näihin tunnel. Selkää hieroo, kun suppari hakkaa.